Onko se bändi sitten vai? On. Sitten. Hyvä. Onko meidän vuoro? On. Kiitos Saara. Me aloittaisiin tehdä tästä tietenkin kappale. Olisiko sulla joku musiikkityyli, mitä haluaisit nyt kuulla? No, sanoinko mä nyt on tekemistä riittää ja paskaa on, niin me ollaan naurettu, että meillähän pitäisi olla punk-bändi nimeltä Hajottajat, koska tuon maaperän eliöverkoston keskeinen toimija on Hajottajat, joten antakaa mennä pojat. Joka puolella paskaa on. Paskaa on. Joka puolella paskaa on. Tekemistä riittää. Sitä kylmää mitä niittää. Sulle aska on. Tule tänne viljeleen, niin sun epäilykset hiljenee. Typestä, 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 typestä. Paska on. Joka puolella paska on. Paska on. Joka puolella paska. Kiitos. Saatiin hyvin punk-henkistä lyriikkaakin tähän.